No tästähän viime kesänä Oulun Energia vaihto siirrettiin tuommosia sähkölinjat veittiin tuonne maa alle. Mä katson tuolle tuonne ihan tielle saada. Mä katson. Tässä on se mukavia puisia, talopylypäitä. Tuo on mukava valo. On tilalle tullut tuommosia saatalan kirkkaita paskoja katuvaloja. Niin tuommosia kolmannen asteen kuulustelu meininkiä. Niin, kun koko, keskellä yötä ollaan tässä. Koko piha on hirveen kirkas. Tässä on edes tähtiä katella. Ei. Tää on niinku suoraan tuonne yläkerran ikkunankin paistaa. Seuraavaksi varmaan tulee valavuotokamera.